Niin ne pohjaa heti sinkasse. Piilopaikkahan ne kahtelee ensimmäisenä. Häikästyy tuolta kun mustasta altaasta tai pöntöstä kirkkaaseen tulee, niin säikähtäähän se. Ja se kasvatuspaikka ei koko ikänsä ollut sitä pimeässä hallissa. Joo, se on vähän niin kuin tuota lehmän viepi ulos pimeästä navetasta, niin sehän on sokkea vähän aina. Se ihmettelee kanssa, mihin tässä nyt jo. Niin se näyttää, että lopussa se kesä tuli tällekin kesälle. Sä oot tämmöstä ollutkaan. Kuinka pitkään nyt kestänyt? No ainakin ennusteet näyttää, että tämä kuukausi on melko kuiva. Miten lie syyskuun kanssa sitten?